Rauno Aaltonen, firma on International Electric, helsinkiläinen yritys, tehdään vahvistimia ja magnetointilaitteistoja. Sähkötyöturvallisuuskoulutus oli ensimmäinen, se oli tässä viikko sitten, järjestettiin meidän tiloissa ja meitä oli siellä melkein tusina oppimassa ja nyt ollaan täällä AELän tiloissa ja sitten jännitetyökurssi, joka sitten syventää tätä osaamista. Ja se on hyvä, että kun jos yrityksessä tehdään se koulutus, niin kouluttaja pystyy ottamaan paremmin huomioon ne asiat, jotka niihin nimenomaisiin tehtäviin liittyy, joita koulutettavat siellä päivittäin tekee. Ja targettina on se, että saadaan tätä asennetta näihin sähkötöihin muokattua enemmän siihen suuntaan, että kaikki tapahtuisi turvallisemmin ja hallitummin ja sillä tavalla, että oltaisiin myös paremmin tietoisia niistä pykälistä, mitkä tänä päivänä näihin asioihin liittyy. Ja mun mielestä sitä hyvin tuli siellä paikan päällä, niin hyvin keskustelua sitten myös työntekijöitä ja muilta ja sieltä pointteja ja kantoja siitä, että mitä voitaisiin tehdä ehkä pikkasen paremmin ja ymmärretään siitä, että kuinka tärkeä se niin kuin joka päivä sen työhön liittyvä sähkötyöturvallisuus myös sitten on. No niin, eiköhän lähdetä takaisin kouluttamaan. Näin tehdään.